Siinähän on nyt. Perjantaina kävin hakemassa sen verstan. Osti tummennuskalaavo. Jos kokkelis parinkymmenen vuoden jälkeen. Vieläkö sitä osas tuota tummenta. Komia on aamu. Ei joku. Mitäs? Oho. 11 astetta on lämmintä. Niinkö se oli jo kesä ohi? Kesäkuun mikäs? Monesko se on pää? Kolmas pää. Joo. Kyllä on ollut. Oho. Oho. Kyllä on ollut tuota muuten koko ajan viallinen tuo vaihelaatikko, mitä mulla on ollut tämä auto, 60 000. Kyllä vaihtaa komiasti. Joo, kun se on ollut tämä semmonen, että kun veti D-asennolle vaihteen, niin sehän on ollut ihan alusta asti, ensimmäisestä päivästä lähtien, mitä mulla on ollut tämä auto, niin heti kun veti vaihteen päälle tuosta pakin kun laittoi, niin piti kaasulla niin lähteä ajamaan tätä autoa. Mutta D-asennolle, kun laittoi, että ykkönen meni päälle, niin sehän heti hyökkäsi liikenteeseen. Sitä piti jarrulla piattaa koko ajan. Ja sitten tuota kulutusta kun kahto niin risteyksissä, niin se oli 1,89 litraa oli niin se tuntikulutus paikallaan ollessa, kun se jarrua vasten yritti mennä. Ja nyt se ei vissiin, onkohan se niin 1 litra, että se on niin tavallaan. Eli se niin irrottaa nyt sen kytkimen. Ja minä paineita kahtoo eilettään tuolla iCarsoftilla, niin ne on aivan eri lukemissa on. Kyllä on ollut tyhjäkään, tai niinkö parkissa ollessa, niin paineet on nollissa. Mitä minä muuta? Niin. Sehän nyt jaksaa rullatakin. Eihän se aikaisemmin niin ihan sama, vaikka myötämäessä päästit jalan kaasulta, niin se alkoi heti jarruttamaan tämä auto. Viikonloppuna kävi Rovaniemellä mutkan, niin siinä niitä isompia myötäisiä, niin piti ihan niin jarrulla jarruttaa, että se ei liian lujaksi mene vauhtiin. Tämä jaksaa niinkö. Nytkään ei kummonen myötäinen oo tässä. Jaksaa rullata ja. Minä sen kokkeilin ton polttoainekulutushomman niin heti ekana, niin tämä kulkee niin nyt aivan eri litralukemilla minun mielestä kuin aikaisemmin. Että Oi vittu, kun mennään leukoja reviittää. Niin kyllä se varmaan vaikuttaa tuohon polttoaineen kulutukseen. Tämä on ollut aivan tällaisen matka-ajossa sen 500. Mitähän se on, niin kuin 540 kilometriä, 550 kilometriä tällä on tankillisella ajanut, että se on se 10 litraa ollut se keskikulutus. Ja kellä on tämmönen samanlainen Audi, niin ei ole semmosia kulutuksia.
niin kuin minä tuota nyt, mehän tällä kato ajoin. Se oli tankki täynnä, tai se niin kuin tankkasin täyteen tämä auto silloin, kun se alkoi värkkäämään tämä. Ja yhden kerran kävin kotona ja sitten ajoin hallille ja jätin sinne seisomaan sen. Ja sitten ajoin Tornion ja sitten kun kävin hakkeet verstaalta tämän auton, niin siinä oli 180 kilometriä, kun siinä oli trippiin kertynyt kilometriä, että se oli niin kuin se asentajakin käynyt varmaan joku 5-60 kilometriä, 70 kilometriä ajanut testiä. Ja hyvä, että on ajanutkin tätä tietä, että pelaa. Niin, minä sitten Rovaniemen reissulla kävin ja muuten niin on tuossa ajassa sutannut. Niin, mulla oli 540 kilometriä oli tripissä. Ja vielä oli varttitankki, oli polttoainetta jäljellä, että sillä on niin karkeasti laskettuna aika iso kulutusero on. Niin nyt on pienempi. Että se ennen olisi pitänyt mennä tankille siinä vaiheessa, kun mitä nyt oli varttitankki jäljellä. Siihen laitettiin se mekatroniikan korjaussarja ja sitten niitä lisäventtiileitä ja solenoidi, mikä se on, ja sitten kaikki ne öljyputket on vaihdettu sinne ja öljytietenne, kytkinpaketti on laitettu ja no se oli se 3,500 euroa, se oli aika lailla justiinsa, oli sen verran teki se. Niin oli etukäteen sovittukin, että se, jos se pitää laittaa, niin se on se 3,500 euroa hujakolla. Mutta sehän meni sitten vielä vähän överiksi se homma, kun massavauhtipyöräkin oli se 820 plus vaihtotyö ekstra siihen ja sitten öljyt vielä vaihati moottoriin, niin sehän oli loppusumma 4430 euroa ja 30 senttiä. Kyllähän se kirpaseen maksaa. Tää sanoo niin vihervassarit, että rahaa saavi pankkiautomaatista ja sähkö tulee töpselistä. Semmosta. Jos maanantaa on, kun sanoo minä vissiin jo maanantaa on. Maanantai uo. Tässä energiapuita. Niin joo, energia, omaahan se oli joo. Käyvä Jällivaarassa ja jos taas sieltä ylhäältä tuo sitten. Hoitakaa sippä. Takaisin päin. Viime viikolla en startannut kameroita muuta kuin sen verran, että mitä ne pari videoa laiton, niin materiaalit otin kameralta tietokoneelle. Yhtä pätkää en kuvannut viime viikolla. Ei joten alkanut tökkimään tämä puutavaran ajaminen. Ei oikein ole maistunut tämä kuvaaminen. Alkaisiko uusia tuulia suunnittelemaan, vaan mitä tässä keksisi? Tulisi vähän virtaa miehen. Saappaat nähdä. Joopa se joo. Viime hetkellä muistin minä, että nyt tässä aletaan olla tässä törmän päällä, mistä se näkyy tuo aitikin kaivos.
saapikö sitä tuota nauhalle. No se lissää tuotu. Tää vissiin hakattu taas jos tappuu. No niin tuosta, että vissiin on. Veräjän takka, eikä tuota aikaisemmin ottussa on. Tuolla se alkaa näkymään. Kaivos aluettu. En tiedä miten se kamera nyt näkyy, mutta tuolla on niinkä reuna vissi. On se on massiivisen näköinen mesta, vaikka en oikein näe. Niin no kamerassa ne saattaa tietenkin nyt näkyä, vähän ylempänä on tuotu. Kun mitä silmät on. Mitä silmät ei näe sen kamera tallentaa. Eikö miten ne laulus. Siinä se alkaa näkyy. Tää rullata. Siellä on louhosautoja menneetu. Siitä en tiedä missä se itessä se kuoppa on. Onko se tuossa jossain? On siinä kivipoikin. Sinnepä se painuu metään taakse taas. Makia on kyllä keli. Vähän kova tuuli on vaan. Semmonen passeli 17 on lämmintä. Tuosta ottaa sitten vissiin siitä. Mikä oli se hiekkaplaana siitä? Siitähän minä otin silloin viimeksi noita energiapuita tuntuu Jällivaaraan. Mä en tiedä, pitääkö se siitä ottaa sitten. Kuituloisia tai tukkiloisia. Pohjoistuuli se vissiin on, niin se on. Pohkasee niin kovasti. Aamulla noita koivuja otettiin tosiaan. No toinen auto on jo varmaan purkamassa, sillä ei ollut enää paljon vaille, kun minä tulin pinolle. On valtava kokoinen tuo louhosauto, kun kahtoo tuonne, kun tuo kaukana on hirveä möykki tuo. Niin toinen auto on purkamassa vissiin tuolla. Oli nihkeitä koivuja. Pikkuhiljaa ne vielä 12 tonnin kyltit on poistunut, mutta kaasilupaa oli käydä hakemassa, kun sinne käskettiin mennä. Keväällä hakattuja koivuja, vaikka ne talvella hakattuja koivuja. Eikö ne taisi just ennen kelirikkoa ne taisi hakata. Oli piru nihkeetä koivuja. Ei niinkö. Ei painelemalla pystynyt laittelemaan, kyllä ne piti niinkö asetella. Asetella kyytillä. Ja mutkaisia kuin piru. Jospa ne pikkuhiljaa alkaisi lähtemään nuo kyltit, että saas. Saas tuota
ajella pois noita talavipuita, kun nämä pitää olla tuota, niin näinpä ne kaikki vissiin on talavellisia hakkuita vissiinkään, mutta se vissiin on niin tämän kun puoleen väliin mennessä pitäisi niin saada ne, onko ne ennen huhtikuuta hakatut, niin saa ajettua ne pois. Jotenkin sillä on se menneet sydämi. Sitten alkaa se, että ne ei kestä olla, kun onko se mennäänkö sitten 14 vuorokautta? Niin kuin 2 viikon, tekee sitä 2 viikkoa vanhempia olla. Sitten ne pitää ajan, niin aina kannattaa mitä pystyy. Kato, eikö kollegoita ole yhtään tuota elpymässä. Ei ne varmaan lähde. Varttia vaille 9 on kello jo aamusta. Hyvin ovat liikekannalla. Vielä siellä näkyy tuolla tuntureitin päällä niin lunta vähän. Semmoisia pälvikohtia näkyy tuolla. Sitkaasti se pysyy tuo lumi. Ne on varmaan semmoisessa paikassa, että ne on tuiskuttanut sinne, että niin sillä on ollut talvella metritolokulla lunta. Ja sitten miten se tuo aurinko pyörineekään, että se ei ihan koko aikaa paista noihin, niin ei sulannu sitä kuoppakohdista. Mutta ei sitä enää niin paljon ole kuin mitä edellisellä kerralla silloin. Milloin minä olen käynyt? 2. Niin, no sillä minä selvitin sitä kytkytin remonttihommaa. Pari viikkoa sitä aikaa. 2,5 viikkoa. Siinä on vielä. Kuin pitkään minä olen tässä ajanut, niin täällä on vissiin toinen laita olla siinä kaivosalueesta. Olen tässä joku minuutti ajattu, turrutettu. En tiedä, loppuuko se tähän. Mutta sehän tietenkin kiertää näin, mutta sillä on niin, että mistä se lähtee sitten kääntymään. Takaisin tuolla vielä näkyy kivipenkka. Ja tässä vissiin taitaa niin olla tuota se päätepiste. Sehän on tämä, niin eikö se ole, sehän on niin kuparikaivossa se tuo on vissi. Eikö se ole Euroopan suurin kuparikaivos ja sitten, eikö se ole Euroopan suurin kuoppakin tuossa. Niin kuin avolouhos. Sehän oli jotain 3 kilometriä, mitä se oli se reikä? 3 kilometriä kertaa, jotta oli se leveys sitten. Montako sataa metriä se on syvä? Onko se joku 600-700 metriä? Nää on vissiin sieltä joku 60, 70, 80 semmosia vuosimääriä se on, mitä ne on kaivanneet siitä. Ainakin saman verran sitä vissiin on tuota materiaalia vielä tuossa saatavilla. Jos en väärin muista tai sekoita johon, niin toisen kaivoksen speksei. Oho, mitä tyttäleitä ajelee.
kotiväen mieleen olisi ollut nuo molemmat kyllä. Tuli vaan perjantai, eiku... Niin, perjantaina joo, töistä tulin. Kävin hakkeen sen auton tuolta Torniosta ja... Tuli vaan tuo ruohonleikkuukausikin aloitettu. En minä koko pihaa ajanut, kun ajoin vaan ne vihreät kohat sieltä läpi, että se pysyy tasaisena se nurmikko. Ja joo. Niin, ja minä tuo johtaja isäukon kanssa käytiin Torniosta hakkeen sen auton, niin motonetissä sitten käytiin kiertelemässä ja kahtelemassa, niin ostin oikein Fiskarsin premium haravan minä, että saapi tuota haravoja nyt tuota puunjuuria puhtaaksi. Alkaa olla niin mahdollista lehtitörkkyä siellä, että hirvittää. Joo, niin joo, tosiaan se remonttihomma, niin Torniossa on semmonen kuin auto- ja pienkonehuolto Tryyki. Se on siellä, elikkä käännytään niin liikennevalosta siihen Nesteelle päin ja sitä puotetaan sitä tietä eteenpäin. Noin, en muista enää miten se oli se Google Maps, joku 4 kilometriä. Siellä missä on se Toranta, se juhlapaikka, missä on niitä tapahtumia kaikkea, ja kyllä rekkamessutkin. Tai on se on ollutkin nyt parina vuonna vissiin se Tornion rekkamiitti, niin siitä pari sataa metriä vielä ohi ja vasemmalla puolella, niin siinä oli se verstas ja siinä onnistuu kaiken näköisiä vehkeen, kelekat mopot, moottoripyörät, kelekat iskarien huollot, ilmastoinnin huollot, autojen huoltohommat ja korjaamiset ja sitten nyt olen minä jo 600 kilometriä olen ajanut tuon remontin jälkeen, niin hyvästi en tuo tuntuu pellaava auto, niin näkyy onnistuvan DSG:n korjaukset. Käsittääkseni on kelekkamiehiä kilpaajia, niin on varmaan tekijämies ennepäälle ollenkaan. Suosittelen kyllä ja sehän oli silloin, minä se oli jo tiistaina aloittanut laittamaan sitä. Minun auto oli alkanut purkamaan ja oliko se mekatronika jo tiistaina laittanut ja se keskiviikkona sitten aamupäiväänhän se oli, kun oli mehtään menossa, niin just kerkesin soittaa ennen kuin kentät loppu puhelimesta. Se, että vauhtipyörä pitää vielä saa. Tää tilata, että se oli kilissy ja kolissu. Niin se oli torstaille tullut sitten. Sanotta Koivuselta tulee niinkö varaosat, että sieltähän ne varmaan nuo monimerkkikorjaamot tilaa varmaan 90% niin kaikki varaosat. Niin se oli torstaina tietenkin, mihin aikaan se on tullut tuonne Tornia ja laitettu paikalle. Kasattu ja öljynvaihto, niin se oli perjantai aamuhan se oli, mitä se oli. Olisiko se ottaa vaille 9 aamulla, niin se soitti. Audi on valmis. Kyllähän se sylettää maksella tuommoisia laskuja, vaan ei minkäpä sille voi. Tuossa muutama kaverin kanssa
viestitelty viikonloppuna, niin sanoin, että ihmeen pitkäänhän tuo on tuossa pyörinyt, jos se alkuperäiset on ollut. Sillä oli kans jollain tutulla ollut kuivakytkimellä oleva Audi, niin pelkkä etuveto Audi muistaakseni, tai käsittääkseni, tai muistaakseni sillä oli sillä ollut, niin sehän oli jo päälle saan tuhannen vissiin pitänyt vaihtaa, mutta niin minä kanssa luulen, että se tuossa on ollut jo silloin, kun minä ostin sen, niin siinä on ollut kaikki ne vauhtipyöräviat ja mekatroniikkaviat jo päällä silloin, että se nyt varsinkin, kun se on uudella vauhtipyörällä, niin se loppui se vaihteen vaihtamisessa se rynksäytys ja sitten samalla kun kaasulta löysät niin rullaamiselle, niin se aina sillä tavalla niin tökkäämällä. Sille ei kovin törysätä mitään koivuja, kyllä minä yritin, eihän tuo ainakaan tuntunut, että olisi tökännyt sille. Niin semmoiset nytkäytykset niin hävisi kokonaan. Ja sitten sitä, että kun kaasulla lähdet painamaan, niin ei tullut sitä. Se tunsi oikein, että se ei lähtenyt niin heti kaasuun vastaamaan. Ja siellähän on, kun se on kaksosmassa pyörä, niin sen tietää, että kun jos sillä on välystä, niin painat kaasua, niin sehän moottori ihan pyörii näin, mutta kun se hittaasti pyörii, sitten lähtee pyörittämään vaihelaatikkoa niin, tai kytkintä, niin tulee siinä niitä kaiken näköisiä nytkäytyksiä ja viiveitä. Kato, tyttöhän kahto pitkään, eiköhän kahto itse pitkään takaisin, kun kamera on päässä. Semmonen, minäpä käyn mittailemassa tuossa. Joopa se kyllä. Tähän pitäis jonkunlainen kotikuorma kehitellä. Siinähän on. Tuo on ollut etulukko auki näkkiin. Poikaa! Lasinpyykkiä ei tarvita tällä keli. Minkähän painoisia karttuja nämä on kuivuneet tässä. Mä en tiedä, onko ne olleet lomalla kuskit, kun tähän ei ole hirveästi karttunut puin. Eikö onhan tästä otettu mekki? Miten se tuolla on lomalla? Noin mahdoton Mitä mulla on tää? Katsotaan mitä se näkyy. Näyttää mitä näyttää. Joo. Pannaan siitä. Katsotaan kun tuuleeko tuommosia. Pölähtää tuo kenttä tuolla, niin on se kuin isompikin trompi. Ei nämä hirveen painavia ole.
Tää on tämmönen harvennusmänty, niin kuivuu ihan silmissä. Mikä sillä oli se joku kommenttihomma, kun minä tarkoitus, että minä vaan se vastaan. Ei illalla mieti sitä, mitä pitää höpistä. Niin, siitä kun näistä kontorta kuormaa tekki ja siinä yksitellen nostelin niitä puita. Niin, niin. Että hattua pitää nostaa siitä. No, kun auton renkaat, kun ne ääntää niin isosti, kun ne menee tuosta on. Niin, että kun yksitellen jaksan laitella niitä puita. Ei nyt mulla tietenkään noin keväällä puulla niin mitään merkitystä, vaikka niitä laitakaan, kun ei niistä sillä painossa painohyötyä ole. Mutta just ihan semmosia puita, että se niinku kiikun kaaku, että se vois tulla täyteen tuota. Täyvet painot, niin sillähän se on. Elintärkeitä puita ne yksittäisetkin puut. Niillä äkkiä kun kehtaa vähän laitella ja asetella ja timprata niillä äkkiä jonkunlaisella puulla, niin se yhden tuhannen killaa saapii koko kuorman, joka kolon täyttää niin. Eihän se ole kuin opettelukysymys. Se on tullut tuota alusta pitää ihan ensimmäisestä kuormista lähtien tullut opeteltua se, että kuorma pitää olla visu. Kuorma pitää olla visu eikä mikään tuulen tuoma. Tai tuuleen kuin tuluvan tuoma. No, miten se nyt osuu tuohon toloppaan noin herkästi, vaan tuuliko se niin heiluttaa? Saattaa se olla, että sitä ei vaan osaa käyttää. Tuntuu niin herkästi kopsahtaa. Ja tietenkin silloin se kuorman teko homma, niin olen minä sitä aikaisemmin sanonut, että tuli tehty visut kuormat, kun Venäjältä ajoi silloin, kun sehän piti saada mahdollisimman paljon saada tuo puita, niin pienellä kehysmitalla sieltä, että oli kuitenkin paino. Painot oli pienet, oliko se 55 tonnia, miten se oli kokonaispaino. Sehän piti yrittää tuoda mahdollisimman paljon kuutiota, tai niin mahdollisimman paljon puuta tuo. Ylikönä rajalla kepillä mittasi ja kuormat, niin sehän piti siinä saada pieneksi kehysmitta, että eivät ala sitten puntaroa. Sekin on yksi tekijä. Teillä on annettu AC päälle, vähän kiertää ilmaa. Tuon keskelle saa etutyviisiä, kun kehtais kolokata vaan.
Olisiko siinä? Olihan siinä jonkunlaisessa. Niin, ja sitten oli vielä tullut, oliko se tähän viimeisimpään videoon, että kun Mersulla on ajanut vähän aikaa, niin hyvin hyvät ja huonot puolet versus Scania, niin no sitähän silloin jo talavella niitä vertasi, ja sehän tuli kauhean paskamyrsky siitä, että pitää tuota vaihtaa talloa, että kun ei kelepaa tämä Mersu ajokiksi, kun vertasin hyviä ja huonoja puolia. No ei se niin hyviä puolia nyt tässä olekaan mitä sanoa. Niin, niitä löytyy sieltä vuoden vaihteen aikaisista videoista niitä vertailuja. Ja miksi otin tämän versu, että kun ei kerran hyviä puolia löytynyt siitä, niin jos se nyt on vähän vaikea, jos pihalla on kaksi huonoa vaihtoehtoa, niin se pitää valita se vähempi huono vaihtoehto. Ja siitä sitten taas Volvo-ihmiset veti herneen nennään ja alkoi kuittailemaan ja vittuulemaan. En alas enää sen kummemmin. Näitä. Vertailuvideota sen kummemmin tekemään ennen. Siis kun se ei kelepa. Ei kelepa, niin ei kelepa. Annetaan mä tuon takaikkunan. Onko tuo mukaan tosi, että tuo noin kävi tuo 13 tonnia tuo ahto? Saattaa se vai olla. No, pitää tämä kärrylato. Siinähän menee. Mitä ne on? Talo tuli äskettäin jo vastaan tuonne muuta. Mikä Lindbäcksi tämä on? Onko se joku talonvalmistaja sitten vai mikä? Niitä tuli aikaisemmin tulla vastaan, vaan kun en nähnyt, että mitä ressuja. Mitä niissä luki niissä ressuja? Talopakettiloisi. Tai mitä en tiedä, jotta elementtiä nuo on. Tai talomodulla ja taattaa olla noissa. Vähän on sen näköisiä. Ei se kuulostaa niin oudolta. Tuosta kun se tuosta vastapenkasta ottaa tuon. Niin oudolta tuo ääni, kun on melkoinen maapenkka tuolla toisella puolella. Tuo tämmönen vaara tuossa. Vaara alkaa tuossa. No. Okay. Thank you.
Jaha. No joo. Pienellä fuskaamisella pääsi sisälle, kun Eihän se näkyy, kun puoli 8 vasta piru auki ja kello on nyt vasta. Onko se 5:07? Ei siinä 2 minuuttia, kun tää loppuu tosu hiin. 2 minuuttia oottelin verran ja ulkopuolella, niin siinähän alkoi tulee näitä koneen miehiä, ketä täällä on hakkurihommia sun muita tekkiä. Tuli ois toimistojen kautta ois vissiin päässyt kiertämään sieltä. En tohtinut lähteä kärryn, koska se näytti niin tiukalta se kurvi siinä vaakan kuppeessa. Näyttää ootella. Ei tarvinnut odottaa pitkään. Muuan konemies tuli, niin se aukasi sen pääportin siitä sitten. Pääportin. Samalla ove aukasi. Luikkasin tän. Olis tänne takki panna päälle. Melko raittiin tunton. Hyi kauhean kylmä tuu. On vissiin mitään täällä. Kymmenkunta asiakas. TikTokissa oli eilettään tuossa. Kahtelinko siellä joku puuautomies linkutti ympäri. Tässä alle ajosuojista. Tai joku kaseettimies kirjoitti sinne, että ei onnistu linkuttaa. Tänne ei joku haitalla vaan. Oli ihan pakko kirjoittaa, että 10 vuoden aikana niin linkutustilanteessa ei kertaakaan ole vääntynyt alle ajosuoja. Ja jos vääntyy, niin on väärän mittaiset. Ne on liian pitkä. Tässäkin vaikka nämäkin on murtunut nämä mutkat, mutta ne ei ole linkuttamisen takia, kun ne on ihan tärinästä johtuu. Tärinästä johtuu. No niin syvässä kuopassa no. Ketingit, että tää nosturilla Jaa, mullahan täällä oli hyttysen karkotin. Pia. Katsotaan, mutta näkyykö ja kuuluuko tästä mittaa tästä videosta, kun ei oo mikkejä. Onko tämä vielä peräti, että minun ite purkamata? Eikö tänne oo tullut mukaan kuoro? Totta, niitä ei oo tullut. No, näkö on niin kuivia kettingit, että ei tuluista. Mulla eilen jää vähän matalaksi tämä pinoon kohta tästä. Pitää nyt, kun mahdollisen, niin peitellä omaa tieleettäällä. Oho, joo, se otti takimaa sen pinnonkin. 5-4. Mä oon viime viikolla aijannut, mistä ne nuo puhut? Viime viikolla perjantaina taas aijan noita puita. Missä se tuolla on? 5754. Missä se tuolla on? Saatana, kun on tuttu renkkari. Joo, siitä tuli saatana, kun tuttu rekkari.
viime viikon kuuntelin äänikirjan ja kuuntelin ensin tuon se Tommy Longstadin se Vankina Taimaassa ja sitten kuuntelin Henry Affleckin tuon Rikollisesta miljonääriksi ja sitten kuuntelin vielä se Henkka Affleckin sen 101 tarinaa elämästä äänikirja. Minä että pitää jotta muuta keksi kuin ainoastaan tuota musiikin kuuntelun. Storytellilta otin tuota keksin nytten tarjouksen. Eilen rupesin kuuntelemaan sitten tuota aamulla silloin niin Jari Tervon Poliisin poika. Minä että kuunnellaan, että minkälainen se kirjana on. Elokuvanahan se on. Kansallisepos vaan ei oikein. Ei valitettavasti vaikka tykkää Jari Tervosta sillä kielenkäytöltä ja puheelta, niin ei oikein niinku upo. Mulla on kolme tuntia, kun minä sitä kuunnellut ja sitähän on vielä 5 tuntia, kun sitä olisi jäljellä, vaan en tiedä pystyykö kuuntelemaan. On se jotenkin niin erilainen kuin mitä elokuva. Siinä on aika paljon eri lailla, ihan eri lailla kerrotaan se tarina. Eri nimillä ja onhan se tietenkin, ei sitä nyt tietenkään yksi yhteen tehdäkään elokuvaa kirjasta, mutta tuota vissiinkään ilmeisesti, en tiedä, tuo vissi ensimmäinen ikinä niinkö että on elokuvan kahtonut ja sittenkin yrittänyt tuota kirjaa kuunnella. Ei oikein uppa. On jotenkin on paljon mukavemman kuulonen se on tuo kirja, eikö tuo elokuva kuin kirja. Jotkuhan taas sitten, jotka paljon lukkee, niin ne sanoo, että ne on poikkeuksetta niin mukaan kirjat parempia, vai en minä tiedä kyllä tuon perusteella. En minä ala sen kummempaa spekuloimaan, kun se on ensimmäinen kokemus. Esimerkiksi sekin kohta, kun se siellä kaupassa se akka, kun se äijä siinä sanoo tuota, että lehmä ja sitten kun se lyöpi nekkuu sitä äijää, niin kirjassa se lyöpi poskelle sitä eikä nennä ja elokuvassa se löi nokkaa sitä ja se sitten sanotteko hierot se ite punaiseksi ja kun se sitten sanoi, että finni paska, niin se oli kirjassa oli sanottu sillä, että se oli se henkilö, ketä se sitten kirjassa se läpsäsi poskelle sitä miestä siinä vihannestiskillä. Ja se oli finninaamainen nuori mies. Elokuvassahan se oli vanhempi mies. Ja en kyllä hoksaa nyt, että se olisi niinkään mikään finninaama ollut siinä elokuvassa. Se on vähän sillä eri lailla tietenkin kirjoitettu. Ja sitten se rytmi oli ihan erillään. Nyt oli kirjassa ihan eri järjestyksessä se tarina homma. Jonkun verran. Enti mukavaa se on kuunnella tuota. Noita kirjoja ennemmin kuuntelen noita kirjoja, kun se että puhelimessa puhui puuajosta toisten kanssa ja sitten kun kuultiin paljonko on siellä puita ja paljonko on puita ja kuka on mennyt minnekin hakkaamaan ja muuta mikä ei. Niinkö itellä niinkö oikein napostele. Mielellään jotta muuta puhuisin kuin puuajia.
Joo, niin pitää vielä tuossa kokkeilla, vieläkö se maistuu sen. Poliisi, mutta kylläkään se pitää tietenkin kuunnella, onhan se semmonen kansallis e-posti, sehän on. Eikä ole jonkun sortin rikos ole, jos sitä ei kuuntele. Meni tuo saatana sylinteri nyt rikki. Siitä tuli nesteet pihalle. Oliko se perjantai aamu, kun se oli? Aukasin tuo oven, niin miettä, no mitä helvettiä, kun tämä ei aukea itsestään tämä on. Torstaina vielä pelasin ihan normaalisti ja... Eikö keskiviikkona se pelasi vielä normaalisti ja... Torstaina aamuna sitten nosturin tuli, niin miettä, no perkele ei toimi. Että mikään se, kun ei ovi pomppaa auki. Ei se ollutkaan niin hyvä kuntoinen, mitä minä oletin. Kyllä vaan vastaa meneekö kettumaisesti aurin. En tiedä mitä kamerassa näkyy, kun pää on vähän nyökellään alaspäin. On ne mahtavan kuivia. No. Purkkaavu koko nippu. Sunnuntana mieleen, kun näkyy tuo Tervo ja Halme tuota televisiosta, kun Espanjassa olivat, niin tuota mieltä pitää piru laittaa poliisin poika kuunteluun heti. Heti maanantaa aamusta. Tuosta vähän ottanut ottaa sisempää tuota. Joku siinä ajatuksissa aijää reppii vielä hytään spoilerin katolta palasiksi.
kesälomasta en tiedä milloin tuota pian. En varmaan heinäkuussa, viime vuonna oli heinäkuussa, oli lomaa. Saapi joku muu pitää heinäkuussa vissiin nytten lomaa. En ole kyllä kysynyt. Kesäkuu on vähän semmonen väliä kuukausi pitää lomaa, kun sillä on. Minä en oikein koskaan sitä kesää. Ennemmin elokuussa kuin kesäkuussa. Vaikka nyt on kyllä kesäkuussa ollut hyvät kelit. Tai nyt en montaa päivää se ollut. No nyt on sataa vettä, mutta tuota. Se on meikäläisen tuuri, että jos minä nyt kesäkuussa jään lomalle, niin se varmaan sattaa vettä koko kuukauden. Kylmiä väreitä tulee kun vinkkuun. Nyt oli meneekö känkkänä, kun eilen oli kuitenkin pitempää tavaraa. Koivu, niin heti oli kolme tonnia kevyempi kuorma. Autossakin ei ollut kuin tuommoisia 3,5-metrisiä koivuja. Se tuli oikean korkunen pino tähän. Laitto toisenkin kuorman tähän päähän. Itsenäisyyspäivä on. National Sky, kansallispäivä. Niin sanottu itsenäisyyspäivä. Eihän nämä koskaan ole sotineet. Mutta pitää niin joku tuota juhla olla heilläkin mukaan sen itsenäisyyden kanssa. Ja ei voi panna tuota pätkää, oi helvetti. Pätkää tonne pinoon päälle. Lentää vielä johon hakkuri äijä ikkunaan.
Semmonen oli se kuormituksen purku. Kato, onko tänne on kengän mukana yksi sipsi, sipsilasto tullut. Täytyy vähän puotella noita saatanaa, kun puhaltaa kylmästi. Tuulen henki. No, eikö se sattunut sormi? Eipähän tuota lentele tuon. Vastaan tuli jotte silmiin. Pöliis. Nää ne kerrettyykö? Tuolla oppiin takaa puolelle, kun niitä liuuttaa. No näköiset. Juu, peveli. No eikö se halunnut lähteä? Tää on tuokin vielä. Alako niin omaa tuntoa soimaamaan heti? Omaa tunto kolokuttelee. On liikkunut taaksepäin tuo kolokku. Siksi se osuu niin herkästi tuo toora, kun se ei oo ihan. Nää saapii olla tännempäin. Joo, se on liikkunutkin aika paljon. Sillä se keikkaa ne puutko tuota. Joo. Vähän pitempää puuta laitat, ne perkelet kääntyy sitten täältä eestä aina sitten tolopan ulkopuolelle. Joo, nyt tää on hallin pulttikonne äskyvä. Niin. Laitellaan. No joo, minäpä laitan tuota kuorman tuosta muolimalle menemään.